Ei halua millään helppoa. Mitä täällä tapahtuu? Mitä ihmettä? Wow, sulla on ihanat housut. Mistä sain ne? Wow, ihkuvat hiukset. Wow, ne. Te ootte niin siistei. Yleensä kaikki kääntyy meidän ympärillä. Niin. Mikä niillä on ongelma? Väistäkää. Annakko mä teen tän? Niin. Väistä. Miksi mä nyt sua väistäisin? Ala menee. Interested. Sinä. No mitä sä haluut? Väistä. En. Sä. Tai sä nyt väistät. Kukaan ei enää tykkää susta. Nyt sä oot noihin verrattuna ihan luuseri. Tytti. Moi Pimu. En mä oo Pimu. Vanilja. Kiitos. Väistä. Okei. Täällä näy vieläkään mitään. Kyllä siellä vähän näkee. Kiiruille. Apua, sori, mä kaatusin sun päällesi. Mitä sä mistään näe? Ei vai, katsotaan. Mistä minä näen? Hei, sinä. Niin. Voisitko hetkellisesti väistää? Haluaisin vain nähdä, mitä siellä on. No, ehkä 3 sekunniksi. Okei. Väistä. Mä en nähnyt sen silmiä. Mä näin vaan sitä liilaa. Se on puudeli. Puudeli ei vie meidän paikkaa. Se on joku helkkari puudeli. Nyt mennään. Okei. Meidän täytyy tehdä suunnitelma syrjään.